Moi! Elikkä siis mä nyt ajattelin tehdä videopostauksena tän kysymyspostauksen ja mä vastailen sitten noihin kysymyksiin, mitä oli ton blogiin tullut. No niitä kysymyksiä ei tosi paljon ollut tonne tullut, mutta kuitenkin ihan sen verran niinkö silleen ihan tarpeeksi. No, oletko onnellinen Jeren kanssa? No, oon onnellinen. Oikeastaan tosi onnellinen oon. Onko kiva pilata kaikkien elämä? Tää oli kyllä aika... no... Mitenhän tuonne sanois? Siis mä en oo todellakaan pilannut kenenkään elämää, siis mun omasta mielestä. Että jos joku on pilannut omaa elämässä, niin se on kyllä ihan itse sen pilannut. Että mä en oo mun mielestä vaikuttanut niihin yhtään mitenkään. Että siis... Niin. Mitä mieltä oot elämästä? No se riippuu vähän päivästä, että minkälainen päivä ja fiilis ja tämmönen on, mutta siis ihan jees. Lempiruoka ja juoma. No siis mä tykkään tosi paljon kaikista pizzoista ja kaikista tämmöisestä ja kokis ja kaikki on tosi hyvää. No siis, jos saisit 100 mihin sen tuhlaisit? No mä varmaan ostasin jotakin vaatteita ja semmoista ja no kaikkia tästä jotakin turhaa vaan kuitenkin. Oletko tällä hetkellä onnellinen? Oon. Tai siis no ihan onnellinen. Haluaisitko muuttaa joskus ulkomaille ja jos haluaisit, niin minne? No, mä en ole koskaan silleen pahemmin ajatellut, mutta Lontooseen olisi kiva muuttaa joku semmonen. Parhaat ystäväsi? No siis mulla on tosi paljon kaikkia tärkeitä ystäviä silleen, että mä en silleen luokittele, mutta no Sanna ja Oona on ne, joiden kanssa mä vietän paljon aikaa ja niille mä kerron tosi paljon asioita. Oletko hyvissä väleissä vanhempiesi kanssa? No, se riippuu vähän päivästä, mutta kyllä mä tällä hetkellä ihan hyvissä väleissä niitten kanssa oon, että ei siinä. Jos saisit muuttaa jotain elämässäsi, niin mitä? No, mä en varmaan, siis, no ehkä kaikki mitä mä oon töppäillyt ja niin silleen mitkä tyhmää tehnyt, mutta niin. Onko mammutit kivoja? No mitä tää nyt sanois? Ei. Hyi. Onko sun vanhemmat yhdessä? On. Jos pitää valita vaan yksi, niin kuka on sun parhain ystävä? No tää on vaikea. Mulla ei sille on niinkö parasta kaveria, mutta jos niinkö pitää valita, niin ehkä se on se Sanna. Elämäsi onnellisin ihanin hetki. No niitä on monia, mutta kaikki ne kavereita ja ystäviä ja perheen kanssa. Niin. Mitä kadut eniten? Oisko niitä... Just se on niitä mitä tyhmyyksiä mä oon tehnyt ja semmoista. Paras kaveri. No se jo kysyttiin tässä ja se on se Sanna. Parhain muistosi. Niitäkin oli monia, mutta siis kaikki nuo perhe- ja kaverit ja näitten kanssa. Lempieläin. No mä sille tykkään kaikista eläimistä, tai no en mistään ötököistä, mutta ehkä koira. Lempiväri. Oisko sininen tai punainen? Lempiruoka ja juoma. No ne oli jo kysytty, niin mä en niitten ohi jo. Mikä kamera sulla on? Mulla on Canon EOS 1100D ja se on silleen ihan hyvä, että sillä saa otettua hyviä kuvia, jos vaan osaa, mutta no mä en oikein osaa sitä, että mä voin myöntää sen, että mun pitäisi vielä harjoitella tätä kuvaamista. Mikä kännykkä sulla on? Mulla on tuo Nokia E7, oliko se? No ei. No tommosia kysymyksiä täällä oli kysytty ja mä nyt vastailin, niin että joo, eipä mulla oikeastaan muuta nyt oo, että laittakaa sinne kysymysboksiin noita, tai siis sinne, mikä se oli, oliko se kysymysboksi, mä en aivan varma, mutta sinne kuitenkin, että apua. Siis
No niin, laittakaa sinne kysymysboksiin sitten, mitä mieltä olit tästä videopostauksesta, että oliko tämä nyt aivan surkea, että mä en enää koskaan tee tämmöisiä, vaan oliko näitä kivaa kahtua ja kuunnella ja niin, että tuleeko näitä sitten jatkossakin niin videopostauksena vai niin. Mutta joo. Eli siis laittakaa siis niitä kysymyksiä ja viettäkää hyvää päivää ja hyvää pääsiäistä kaikille. Heippa!